aivoja ja lentokieliä. Täällä on huomista. Mun verran kavereita. Kello 18 alkaa sitten virallinen tilaisuus ja tässä voisi oikeastaan lämmitellä siinä mielessä, että täällä kuuluu aika vähän ääntä, eli mä haluaisin, että jokainen siellä takana myöskin Tää ohjelma tulee ympäri maailmaa Yle Areenalta silloin kello 18 eteenpäin, eli käytännössä jos näin hiljasta on täällä Keskustorilla, niin tää on hävettävää. Laulakaa Life is Life mukana, hetken kuluttua lähtee homma eteenpäin. No niin! Kyllähän mä tiedän millä biisillä tietysti se meteli saisi aikaiseksi, mutta säästellään! Säästellään! Paljon juoman päällä. Oo, liian paljon. Ei tunni. Sä et tunnistanut tuon enää paljon. Eiköhän meillä ole tunnistanut. Arvoisat tapparalaiset! Ruutu.fi järjesti äänestyksen, missä äänestettiin tältä kaudelta Suomen parasta cheerleader-ryhmää. Ja arvatenkin tämän kisan voitti Sparkly Stars! Suomen parhaat Sparkly Stars! No niin, nyt lähtee homma pikkuhiljaa liikkeelle. Minä olen Tatu Ruumari Tapparasta ja suuri kunnia on saada olla tänään juontamassa. Tässä samassa paikassa oltiin vuonna 2003. Kuinka moni teistä oli silloin täällä paikalla? Yeah! Siitä ei ole paljon aikaa, mutta riittävästi. Tämä koko tapahtuma menee ympäri maailmaa, eli tässä tapauksessa onkin aivan upea toivottaa tervetuloa Keskustori, tervetuloa Tampere, Suomi, Eurooppa, Amerikka, Kiina, Japani, Australia. En mä tunne enempää noita maanosia, en muista. Tapparalaisia on ympäri maailman, etenkin me olemme se oikea koko Suomen joukkue, enkä minkään pikku Helsingien joukkue. Kyllä! Laitetaan homma käyntiin ensimmäisenä bändinä raikuvilla aplodeilla. Tappara biisi tulee sieltä tämän setin aikana. Guardian, olkaa hyvä!
Tiedättekö mitä? Sankaritarinat eivät synny, ne tehdään! Siellä tähtien harniskoissaan, linnassa kirves, katseen tuulta ja kun ranteen pannaan lukkoon, takarauta kilahtaa, rautavoimaa palvelee ja se uuden muodon saa. Tappara on kukkunut väleiltä, sankaritarinat eivät synny. Tappara on kukkunut mantereelta, vain voitto käy kun kansan nimi. Paranteassa on kylmä rauta, torjumaan miestä kohti silontaa. Hyvä on löytänyt parin viimeisin taas kilahtaa, ne on pitää minne vaan, on liikaa luvataan. Tappara on kukkunut väleiltä, sankaritarinat eivät synny. Tappara on kukkunut mantereelta, kuin kirves heiluu miestä lakolla. Sankaritarinat eivät synny, vaan ne tehdään. Tappara on kukkunut väleiltä, sankaritarinat eivät synny. On kukkunut mantereelta, vain voitto käy kun kansan nimi huutaa. Tappara Ja siinä oli Guardian. Tänne tänään kovat aplodit vielä koko 10 000-päinen yleisö. Rockvalli säästää. Annetaan se Rockvallille aplodit, totta kai.
Ja ensimmäisenä täältä tulee heidän kanssa esiintymään Hietasen tytöt. Elikkä Iina ja Roosa Hietanen ja Tappara henkeä on havaittavissa. Annetaan raikuvat aplodit. Jotka kuuluu siihen kulissiin, jota peloissaan kodiksi kutsutaan. Ja jonne haaveet haudataan, miksei ikinä riitä, että toinen on siinä. Jaka tämän hetken sinun kanssasi ja päivän valoa loistaa ikkunoiden raoista. Pöytä, jossa on aina kupia, tässä mä seison. Kaivosta rinnassa, vaikka talo olisi yhdessä illassa. Maailma on minun maailma, sinun maailma on tehty meitä varten. Jokainen tänne joku jäljen jättää. Ajattelin, miten mä eläisin vielä 100 vuoden päästäkin. Miten mun askeleet polulle painuneet ois täällä vielä silloinkin. Eilen lakkasin vasta siitä murehtimasta. Nojasin sun kanssa silloin kaiveeseen. Jokainen tänne joku jäljen jättää. Siinä sä seisot, kaivosta rinnassa, vaikka täällä yhdessä illassa. Maailma on minun maailma, sinun maailma on tehty meitä varten. Jokainen tänne joku jäljen jättää. Tässä mä seison, kaivosta rinnassa, vaikka talo olisi yhdessä illassa. Maailma on minun maailma, sinun maailma on tehty meitä varten. Jokainen tänne joku jäljen jättää. Siinä sä seisot, kaivosta rinnassa, vaikka talo olisi yhdessä illassa. Maailma on minun maailma, sinun maailma on tehty meitä varten. Jokainen tänne joku jäljen jättää. Kiitos! Kiitos! Täällä on väkeä. Kauniimpaa, ei sua kuumempaa, ei muut saa sua tulemaan takaisin uudestaan. Loppukädessä siltä lähtäispää, maailmassa on kasvonut elämää, jos en saa sua kokonaan.
viikkoon ja paljastan munakin. Jos silmillä voi syödä, niin susta jäis vain vahtiin. En saa silmiäni irti susta. En saa silmiäni irti susta. Ja siinä oli Rock Valli. Annetaan nyt raikuvat aplodit, hyviä jätkiä. Sanoko se, että erikokoisia äijiä? En ole ihan varma siitä. Hyvää iltaa torikansa. Teitä on aika paljon, hei! Viimeksi kun mä oon ollut Tapparan mestaruusjuhlissa lavalla, niin multa lähti 0,5 metriä tukkaa. Nyt oikein pelottaa, että mitähän jännää tänään tapahtuu. Lähtee loputkin. Sulla ei oo mitään, mistä vois ottaa enää 0,5 metriä. Nyt on väri lähtenyt jo myöskin. Alright! Olisiko tämmönen kappale? Kaikki, jotka mahtuu NG-halliin. Tappara kun iskee vanhaan malliin. Iskurit taas kapsahtavat malliin. Ja laukaukset lujat räjähtää. Yritetään Suomen mestaruutta. Se ei ole Tapparalle uutta. Tarkkuutta ja annos oveluutta. Jo vastustajan reppu repeää. Kaikki mukaan! Tappara on terästä, Tappara on terästä. Toiset tulee kaukaa perästä. Tappara on terästä, Tappara on terästä. Toiset tulee kaukaa perästä. Vuoti Mannermaalta, mutta taito. Tampereelta on ja se on aito. Musta makkara, ruisiva maito. Saa niillä rannallakin kauhia. Tappara kun taklaa, niin sen huomaa. Siihen tarvitaan ei taikajuomaa. Kovuus on vain harjoituksen tuomaa. Kuin graniitti ja nääs on papajan. Tappara on terästä, Tappara on terästä. Toiset tulee kaukaa perästä. Tappara on terästä, Tappara on terästä. Toiset tulee kaukaa perästä. Tappara on joukkueena rautaa. Pikkulalle maistaa päätylautaa. Vastapuoli haaleensa jo hautaa. Kun Mansen miehet hollin hallitsee. Toiset Tapparaa niin kunnioittaa. Yhtä ani harva vieras voittaa. Jos niin käy on turhaa naamaa soittaa. Aivan turhaa. Kas joskus onni muille hymyilee. Tappara on terästä, Tappara on terästä. Toiset tulee kaukaa perästä. Tappara on terästä, Tappara on terästä. Toiset tulee kaukaa
Ja niin kuin mainit, siellä on pormestari Anna-Kaisa Ikonen ja Tapparan joukkue. Ja poikahan siellä vilahteli. Ja sitten tamperilaista meininkiä. Homma jatkuu. Aika moni tietää varmaan bändin nimeltään Mustat Enkelit. Kyllä. Ja nyt annetaan aplodit Jussi Aaltonen. Ja biisinä on Tampereelle. Hyvää iltaa Tampere! Olet tuolla meidän puolella! Tämä on kyllä niin juhlallinen tilaisuus, että otetaanpas tähän yksi laulu heti alkuun, mikä kuultiin myös tuolla Hakametsässä hyvän ystäväni Janin kanssa tulkitsemme. Ja tähän saa kaikki osallistua. Sanat ovat aika vaikeat, mutta melodia on helppo. Oi maamme Suomi, synnyin maa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkula, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen maa kallis isien. Ei Laaksoa, ei Kukkula, ei vettä rantaa rakkaampaa
tää pohjoinen maa kallis isien. Let's go.
Ja pyydetään tänne ensimmäisenä tietenkin joukkueen kapteeni. Ja Ponsa on halunnut aina olla kapteeni, mutta tänäkään vuonna hän ei ollut. Kyllä Ponsa on kova jätkä myöskin. Joukkueen kapteeni Jukka Peltola. Mun piti just kysyä, että mitä oot aina halunnut, jos pääsisit pojan kanssa Keskustorilla, mutta se selvisi siinä. Sulla oli kaikki siinä vai? Mikä fiilis? Käsittämätöntä, kiitos tästä kaikesta. Ei voi muuta sanoa, ihan uskomaton. Silmä on mustana ja ropat on mustana. Sä oot aika monta vuotta joutunut myöskin odottaa tätä kaveria, mikä sun sylissä on. Kyllä tässä on joutunut odottaa ja nyt kun tää kaikki kulminoituu tämän porukan, tämän kanssa, niin tää on ihan käsittämätön fiilis. Otetaan lisää kapteenista. Kanki! Sama kysymys. Mitä sä oot aina halunnut tehdä, jos sulla olisi muutama 10 000 ihmistä? Saat ihan oma mikrofoni. Nyt saat tehdä älä nyt ihan mitä tahansa, mutta mitä oot halunnut? Eikö tää ollut perheohjelma? Tää on perheohjelma nimenomaan. Hyvä, että muistit itsensä tuossa juuri viime hetkellä. Eiköhän lähdetä tästä porukalla, monta taloa Vaalta 15-20, niin Saravon Pekka! Pekka! Saravon Pekka! Saravon Peksi! Mitä sä oot mieltä siinä? Kato tonne yleisön sekään, niin täällä on ihan älyttömän monta sun päätä. No, tuntui vähän Jukillakin tuossa äsken olevan vaikeuksia sanojen kanssa, niin samoilla linjoilla mennään. Että onhan tää niin mahtava hienoa ja tämmöisessä joukkueessa, että saa olla mukana vielä kuitenkin tässä vaiheessa tätä jääkiekkoilijan uraa, niin on se ihan mahtava homma, että saa nauttia tämmöisistä hetkistä ja varsinkin tietysti me ollaan pelaajina ja joukkueena ja muuten odotettu tätä päivää niin kuin pitkään ja tehty sen eteen töitä, mutta ei me nautita mistään muusta sen enempää kuin se, että tämä kaupunki ja nämä fanit ja tämä porukka niin saa vihdoin juhlia täällä aidosti ja nauttia tästä kullasta. Oltiin tässä samassa paikassa vähän eri lavalla vuonna 2003. Mikä on ero näillä kahdella Suomen mestaruudella? 13 vuotta. Niin, varmaan se aika tietysti tekee siinä sen, että tässä on tajunnut välillä sen, että se ei ole mitenkään niin kuin silloin mun ura alkoi sillä, että 2 ensimmäistä vuotta oltiin finaaleissa ja jäätiin hopeille ja sitten 3. vuotena voitettiin, niin tavallaan tuntui nuorena poikana, että kaikki kaudet aina päättyy siihen finaaliin, että joko voitetaan tai hävitään, mutta sitten se raadollisuus tuli tuossa esiin aika hyvin tuossa vuosien varrella, että ei se ihan niin ole. Ja en mä osaa sanoa muuta, ihan yhtä lailla silloin kuin nytkin, niin se on koko joukkueen voitto ja se tarvii jokaisen jätkää sen sitoutumisen, että oli siinä ollut sit mukana vuoden tai 10 vuotta tai 3 kuukautta, niin jos jokainen jätkä hengittää vaan sen yhden ainoan unelman perään, niin silloin se on mahdollista. Kiitoksia, annetaan Peksille. Kiitos. Eiköhän me kohta vielä vedetä Saravon Pekkaa. Mä teen nyt ehkä elämäni suurimman virheen. Mä teen sen ehkä tarkoituksella. Mä haluan myöskin kansainvälisiä kommentteja tää. Ja annapa mikrofoni tolle meidän kakkosmaalivahdelle, tolle Dominik Rakoviinalle. Mä tiedän, että tää ei ollut oikea ratkaisu, mutta Domi, sä lähetit viestin tossa ennen
Te olette tuolla vielä juhlimassa, niin sä lähdet viestiä, että sä haluat olla juontaja. Joo, ilman muuta, mutta nyt kun täällä on niin paljon porukkaa ja hienoja ihmisiä, niin kyllä rupeaa vähän pelottelee tätä. Kuka pelottelee? Joo, mua pelottaa aika paljon noita mun kaiken maailman näköisiä sanoja, niin kyllä rupeaa vähän pelottelee toi kieli, että en tiedä, rupeaa vähän pakittaa kyllä pikkuhiljaa tästä, että ei kun pakittaa, ei mitään muuta siis, ei mitään muuta sanoa.